Hyvää huomenta. Tervetuloa takaisin mun kanavalle ja mun uuteen videoon. Niin kuin ehkä tiedätte, niin koulut alkaa. Tässä mun tapauksessa koulut alkaa huomenna. Joillain on jo alkanut, joillain alkaa myöhemmin. Mulla koulujen alkaminen tarkoittaa vähän enemmän semmoista niin kuin uuden alkua. Tavallaan kun alkaa uusi lukuvuosi, niin haluaa niin kuin aloittaa sen oikein niin kuin kunnolla. Niin tässä videossa mä vähän seuraan tämmöstä videotrendiä, jonka nimi on Glow Up Challenge. Ja tää mun Glow Up Challenge tulee kestämään tässä tapauksessa noin 24 tuntia, koska nyt on aamu ja koulu alkaa huomenna aamulla. Tähän mä pyrin sisättämään mulle asioita, jotka tekee mulle semmosen olon, että mulla on niin kuin hyvä olo niin kuin henkisesti ja fyysisesti. Eli niin kuin sisäisesti ja ulkoisesti hyvä olo ja itsevarma olo. Koska nämä on mun mielestä, mitä mä oon kattonut näitä haasteita ehkä aikaisemminkin, niin näissä pyritään keskittyä enemmän siihen niin kuin ulkonäköosioon tässä, mutta mä haluan vähän ehkä semmoisen oman twistin tuoda tähän silleen, että miten mulla on myös mun pään sisällä niin kuin hyvä olo. Mulla on Fendi-voiteet naamassa. Ja mä olen nyt kirjaimellisesti herännyt ehkä puoli tuntia sitten. Ja tää on meidän lähtökohta. Osa tästä videosta on toteutettu myös kaupallisessa yhteistyössä Maybeautyn kanssa, mutta mä puhun siitä sitten, kun sen aika tulee. Ja mulla on taas alakoodia jaettavana teille. Joten stay tuned for that. Kello on nytten vähän yli 11. Ja voitais nyt aloittaa ihan ekana sillä, että mun mieli on rauhallisimmillaan silloin, kun mun huone on siisti. Täällä ei ole siistiä nyt. Mun on pakko näyttää, mua vähän hävettää. Tämä on mun näky tällä hetkellä. Hieno likainen vaatepino tuolla ja täysi roskis ja muutenkin vähän tarttisi hieman siivousta, niin tehdään se nytten. Update. Kello on nytten about 2. Mä lähden kohta keskustaan nytten. Sain siivottua, sain chillattua. Jatketaan sitten mun self-care ja globe-rutiinia sitten, kun pääsen kotiin. Joo. No niin, tulin siis äsken takaisin keskustasta. Mä en ottanut kameraa sinne mukaan, koska se ei mitenkään oikeastaan liity tähän videoon mitenkään, mutta käytiin syömässä, shoppailemassa ja sitten käytiin siellä Magnum Helsinki. Jätski-mestassa, missä me käydään yleensä joka vuosi, niin oli tosi kivaa hengata perheen kanssa ja tuli tosi hyvä mieli siitä. Mutta nyt mä olen kotona ja seuraava asia mun to-do-listalla on treenata, koska mulla tulee treenistä hyvä olo sisäisesti. Ja se yleensä on vähän semmoinen niin kuin nollaushetki, että silloin ei mieti mitään turhaa, niin se on tosi hyvä semmoinen nollausmomentti mulle. En ajatellut kuvata sitä treeniä tänne, koska ei vaan oo semmonen fiilis. Joten mä menen nytten treenaamaan ja updateaan taas sitten sen jälkeen, mitä seuraavaksi tapahtuu. Let's do this. Suihkuun nyt. Niin kuin ehkä ymmärrätte, niin mä en kuvannut suihkusta mitään, mutta halusin kuitenkin näyttää, että pari tämmöistä mun essential-tuotetta, että mitä mä tykkään käyttää. Eli Foodgen HP-shampoo, koska tykkään tämmöisestä harmahtavasta ja kylmästä blondista. Ja sit mä käytän tämmöistä Blonde Me hiusnaamiota. Joo. Parempi. Ehkä. My fucking god. Mä siis vedin mini-story tämän tähän väliin. HP-shampoita mä käytin. Sinne oli kasaantunut painetta sinne sisälle. Kun avasin sen ja yritin ottaa sitä sieltä, se levisi joka paikkaan. Se räjähti. Ja se levisi myös pykkien päälle, jotka mä olin juuri laittanut. Sain myös sheivattua, herra jumala, mikä operaatio. Musta mä olen sheivannut varmaan vuoteen. Okei, on mennyt vuoteen, mutta niinku pitkään aikaan. Niin mulla on ihan semmonen olo, että mä olen aivan kuin uusi nainen. Kyllä. Normaalisti mä värjäisin mun kulmakarvat tässä vaiheessa, mutta mä värjäsin ne itse asiassa mun viime videolla. Eli
noin 1,5 viikkoa sitten about, niin niitä ei tarvitse nyt varjata. Tässä vaiheessa mä voisin itse asiassa ottaa kasvonaamion, koska tää on mulle tärkeä osa tätä, koska kasvonaamioista tulee yleensä mulle niinku tosi paljon parempi olo ja semmoinen tosi paljon niinku freshimpi olo. Niin, tehdään se nytten. Ja tää osa tästä videosta on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä May Beautyn kanssa. Ja joo, varsinkin tälleen kesän jälkeen, kun on tullut hikoiltua ehkä tavallista enemmän ja muutenkin oltu auringossa tosi paljon, niin iho jotenkin kaipaa ehkä semmoista kosteutusta ja niin, todella todella syvä kosteutusta. Ainakin mun iho tarvitsee, joten me pistetään tänään testiin May Beautyn Bio Cellulose Face Mask, joka on siis syvä kosteuttava sheet maski. Otetaan sitä paketti. Ylipäänsäkin mun mielestä sheet maskit on aika paljon helpompia käyttää kuin sellaiset sormilla levitettävät, koska nää on sit niin helppo ottaa kans pois, ettei tarvi alkaa niinku pesemään ja jynssäämään sitä mitenkään erityisesti pois. Joten avataan tämä. Ja tää ihan todellakin tulee tarpeeseen, koska mun naama on niin tajuttoman kuiva, että musta tuntuu, että ihan sama mitä mä sille teen, niin se ei vaan niinku, ei vaan imeydy ihoon. Tästä otetaan siis ensin tää kalvo pois. Mun vatsakurni, mulla on hirveän nälkä. Otetaan tää ensimmäinen kalvo näin pois. Todella. Tämä laitetaan syrjään. Jolloin tämä asetetaan naamaan. Katsotaan, mitä saadaan. Wow. Mulla tulee ihan se video mieleen Instagramissa. Mä en tiedä, ootteko te nähnyt, kun se mies laittaa tän niin täydellisesti naamaan. Sitten tässä kohtaa, kun se ei ole vielä kokonaan kiinni, niin otetaan tää toinen puoli vielä tästä pois. Tässä on vielä yksi kalvo tässä päällä. Tadaa. Musta tuntuu aina, kun naama on liian pieni tämmösiä. Oi, tää tuoksuu niin hyvältä. Nomi. Mun mielestä May Beautyn kaikki tuotteet tuoksuu aina ihan superhyvältä. Oh. Wow. No nyt on kyllä Slay Queen. Mun mielestä mä voisin mennä tää päällä huomenna kouluun. Koska why not? Yleensä nämä jämät, mitä mulla jää sormiin, niin mä tykkään levittää mun kaulaan. Koska kaulan kosteutus on myös todella todella tärkeää. Tän maskin pitää antaa olla kasvoilla 30-40 minuuttia, joten tässä välissä mä vaan chillaan ja en luultavasti tee mitään järkevää, joten nähdään sitten, kun on kulunut 30-40 minuuttia. Okei, ollaan takaisin täällä. Nyt olisi mennyt about 1,5 tuntia, joten on aika ottaa tää pois. Tää on aina niin satisfying oikeesti. Halleluja. Siis voitteko katsoa tätä hehkua? Mä oon tosi outo, mä yleensä hieron näitä mun kulmakarvoihin nää serumit. Mut oh my god. Mä en tiedä, näettekö tätä niinku hehkua, että millaisen niinku kuulauden tää antaa. Oikeesti ihana. Siis mun kasvot tuntuu niin kosteelta ja niinku freshiltä. Niinku just tämmöstä mun naama kaipas niinku nytte. Siis halleluja. Ja tottakai mulla on teille alekoodi, eli koodilla VILMABIO saatte -30% alennuksen teidän tilauksesta May Beautyn sivuilta. Mä voin linkkaa May Beautyn sivun tänne alas ja samoin linkin suoraan tähän kyseiseen tuotteeseen, jos haluatte itsellenne tämän tilata. Ja koodi on voimassa 28 päivää siitä lähtien, kun tää video tulee ulos. Ja kiitos May Beautylle ihan sikana tästä naamiosta. Mulla on niin ihana olo nyt. Niin kuin näitte, niin mä föönäsin äsken hiukset ja föönäsin ne vähän tälleen, että ne olisi niin kuin kuivuis suoraksi, jotta olisi huomenna vähän suoremmat hiukset. Ja nyt voisi olla sen aika, että mä voisin lakkaa mun kynnet. Mä oon varmaan oikeasti yksi laiskimmista ihmisistä lakkaa mun kynnet. Joskus pienenä mä tykkäsin lakkaa ihan sikana, mutta nyt nää ei ole kyllä niin kuin kaunista katsottavaa ollenkaan, niin tehdään niille jotain ja sitten mä varmaan valkaisin mun hampaat. Mä kuuntelen tässä samalla podcastia ja mä ajattelin, että mä hakkaan valkoiseksi. Mulle pitkä aika ollut valkoisia kynsiä. Essien
Blank-sävy. Tosi luovaa. Mutta joo, kuuntelen podcastia ja lakkailen vähän kynsiä ja... Niin. Valehtelua ja mä inhoan sitä, että tavallaan sanotaan toista ja ollaan jotain ihan toista mieltä. Mun heikko on ehdottomasti se, että mä tunnen kaiken vähän liikaa. Mä verittämään vähän jotain omaa somea ja tässä on niinku tosi paljon kaikkea. Nytten on kello niin paljon, että pitäisi alkaa mennä nukkumaan. Mulla alkaa huomenna 10:00 koulu. Ja kello on nytten vähän yli 11:00. Niin, että saan hyvät yöunet. Niin pakko käydä nukkumaan. Mulla on niin semmonen tietysti levännyt olo. Koska tää on ollut niin chillipäivä, niin on jotenkin ihan semmonen... Niinku, ihan kun ladannut niin kun akut oikein täyteen, niin... Jaksaa huomennakin sitten herätä. Huomenna vielä on muutama juttu ennen kuin tää haaste loppuu. Ja joo, mä menen nyt nukkumaan ja juttelen teille sitten taas aamulla lisää. Hyvää yötä. Huomenta. Kello on nyt vähän yli 8:00. Ja totta kai glow up rutiinia tai haastetta varten pitää meikata. Tai ainakin mun pitää, koska se musta tuntuu, että tuo aika hyvin tän koko meidän eiliset preppailut niin kuin kasaan. Joten mä olen meikkaamaan nyt, ettei tuu kiire ja mä myöhästyn. No niin, nyt mä sain meikattua. Aika tämmönen natural-ish meikki. Joku tämmönen perus arkimeikki, mikä mulla nyt yleensäkin on. Ei mitään spessua. Nytten mä harjaan mun hiukset. Ja en luultavasti tee niille mitään enempää kuin harjaan. Ja sitten mä laitan mun vaatteet ja sit me ollaankin jo melkein valmiita. Okei, mä en tiedä mitä mä näytän teille, mutta tämmönen keltainen toppi. Ostin Jenkeistä. Sitten munkin tämmöset mustat, oi se oli mulla mustat liehohousut ja laitan varmaan farkkutakin näitten kanssa. Sitten mä laitoin tämmösen korun ja sitten parit sormukset. Sitten enää hajukasi. Ja me ollaan valmiita. Tässä olisi mun glow up. Luukki on kyllä pikkasen eri olo kuin eilen aamulla. Voidaan laittaa joku klippi tästä eilisestä, niin muistatte vähän, että mikä oli lähtötilanne. Tässä oli mun versio mun self-care kautta glow up rutiini kautta challenge. En tiedä vielä, mikä mä laitan nimeksi tämän videon. Mutta joo, mulla ei oikeastaan ole mitään lisättävää tähän, koska mun on pakko alkaa rynniin nyt, että mä myöhästyn ekana koulupäivänä. Joten... Kiitos sulle ihan sika paljon, jos jaksoit katsoa videon. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, että tällä videolla peukut pystyyn, tilaa tästä mun kanavaa ja katso tästä mun viimeisimmät videot. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moikka!